me olimme Ruokolahden kirjastossa. Tänään on toinen päivä tammikuuta 2020. Tänään täällä on avattu näyttely Inkeriläisyys talteen. Ensimmäinen näyttely tänä vuonna. Tässä te näette kansallispukua. Tämän puun me olemme saaneet virolaiselta ryhmältä, folkloriryhmältä mummut. Nyt se on tässä näyttelyssä. Se seuraa meitä näyttelyjä, mihin vain siirrymme. Läksin raukkaa ratamaa, kulttuurin kansaa kokimaa. Aivan järjetetään, kulttuurin kansaa kokimaa. Aivan järjetetään, kulttuurin kansaa kokimaa. Kuokin viikesoisen päivän, korman heini ja kokoisin. Aivan järjetetään, korman heini ja kokoisin. Aivan järjetetään. Korman heini ja kokoiset, toisen korman kukkaisia. Aivan järjetetään, toisen korman kukkaisia. Aivan järjetetään, toisen korman kukkaisia. Mäkin lennän torolle kaupamaahan heiniä. Aivan järjetetään, kaupamaahan heiniä. Aivan järjetetään, kaupamaahan heiniä. Heillä on kotona vatella, joku minun nukkaani tulo. Aivan järjetetään, joku minun nukkaani tulo. Tuo tulo tupakka ukko, ketkä tippuuhan paihissa. Aivan järjetetään, pitkä tippuuhan paihissa. Aivan järjetetään, pitkä tippuuhan paihissa. Eikö se ole selvä kaikki? Oli.